Tutustutaan R-ohjelmaan ja sen käyttöliittymään R-studioon analysoimalla Ylen vaalikoneen vuoden 2015 eduskuntavaaliehdokkaiden vastauksia. Kyseinen aineisto löytyy tietokoneen muistiosta kansiosta R-oppiminen. Asetetaan ensin tämä kansio työhakemistoksi valitsemalla session yläpalkista Set Working Directory. Kansio sisältää ehdokkaiden vastauksista koostuvan CSV-tiedoston vaalikone sekä luettelon vaalikoneesta kysymyksissä sisältävän CSV-tiedoston vaalikonekysymykset. Avataan tiedostot Readable Table-funktion avulla. R:ssä yksinkertaisin tapa tutustua funktioon on kirjoittaa kysymysmerkki funktion nimen eteen ja aktivoimalla komento. Poimitaan seuraavaksi datakehikosta eduskuntapuolueiden ehdokkaat. Luodaan tätä varten vektori e-puolueet, jonka alkiot koostuvat eduskuntavaalipuolueiden nimistä. Tämän jälkeen funktion subset avulla poimitaan datakeikosta ne rivit, jossa muuttujan puoluearvo kuuluu vektorin e-puolueet alkioihin. Tarkastellaan ehdokkaiden jakautumista puolueisiin funktion table avulla. Funktion Prop Table avulla muutetaan jakauma suhteellisiksi osuuksiksi. Ristiintaulukohdan kysymykseen 248 ruotsin kielen opiskelu muutettava vapaaehtoiseksi vastaukset puoluekannan kanssa. Lasketaan vastausten suhteelliset osuudet puolueettain Prop Table-funktion avulla. Poistetaan sitä ennen puuttuvat havainnot aineistosta. Argumentin markin avulla voidaan määrittää, lasketaanko suhteelliset osuudet rivettäen vai sarakettaen. Seuraavaksi tarkastellaan datan visualisointia ggplot2-kirjaston avulla. Kirjasto voidaan asentaa R:lle aktivoimalla komento install pakkake ggplot2. Kun kirjasto on asennettu koneelle, se voidaan avata komennolla library ggplot2. Kirjastosta löytyy funktio Qplot eri kuvaajien piirtämiseen. Piirretään kysymyksen 248 vastauksista puoluekannan mukaan pylväsdiagrammi funktion Qplot avulla. Corn flip funktion avulla käännetään saatu pylväsdiagrammi pystysuoraan. Tutkitaan seuraavaksi, onko puolueiden edustajien suhtautumisen ruotsin kielen vapaaehtoisuuteen tilastollisesti merkittävää eroa kiitoiseen 2 riippumattomuustestin avulla. Poistetaan ensin tyhjät vastaukset. Tämän jälkeen ajetaan testi funktion key sq test
avulla. Tulosten mukaan nollahypoteesi riippumattomuushyödystään selvästi, eli puoluekannalla on vaikutusta ruotsin kielen vapaaehtoisuuden kannattamiseen. Tarkastellaan ehdokkaiden iän jakaumatietoa. Poistetaan ensin aineistota rivit, jossa ike tai puoluetieto on puuttuva tai virheellinen. Funktion summary avulla tarkastellaan muuttajan ikäjakaumatietoa. Tämä funktio antaa tulosteena minimin, alakvartiilin, mediaanin, keskiarvon, yläkvartiilin ja maksimin. Piirretään seuraavaksi muuttujasta histogrammi funktion hist avulla. Lasketaan ehdokkaiden puoluekohtaiset keski-iät funktion aggregate avulla asettamalla argumentin fan-arvoksi mean. Sen jälkeen lasketaan iän puoluekohtaiset keskiarvot asettamalla argumentin fan-arvoksi SD. Piirretään iän puoluekohtaisista jakaumista boxplot kuvaa ja kirjastosta kkplot2 löytyvän funktion kkplot avulla. Boxplot kuvaajassa esitetään visuaaliset ryhmittäiset järjestystunnusluvut minimi, alakvartiili, mediaani, yläkvartiili ja maksimi. Testataan parittaisella T-testillä, onko mies- ja naisehdokkaiden keski-iällä tilastollisesti merkittävää eroa. Testataan ennen tätä kuitenkin variassin yhtäsuuruutta Ansari-Bradley-testin avulla. Tämän testin mukaan otosvarianssit eroavat toisistaan tilastollisesti merkittävästi. Testataan nyt keskiarvojen yhtäsuuruutta funktiolla t-test asettamalla argumentin var equal arvoksi Walsh. Testin mukaan mies- ja naisehdokkaiden keski-ikä poikkeavat toisistaan tilastollisesti merkittävästi. Miesehdokkaiden ollessa keskimäärin hieman naisia vanhempia. Tarkastellaan lineaarisen regressiomallin estimoimista R:llä. Käytetään tähän tarkoitukseen kirjastosta kkplot2 löytyvää datakehikkoa Movies. Muodostetaan subset-funktion avulla uusi datakeikka Movies 00, joka sisältää vuonna 2000 valmistuneet elokuvat, joissa budjetti ei ole puuttuva havainto. Muutetaan budjetti miljooniksi dollareiksi ja luodaan datakeikkoon uusi muuttaja Positives,
joka sisältää kaikkien vähintään 7 arvioiden lukumäärän funktion transform-avulla. Tämä muuttuja saadaan kertomalla positiivisten arvosanojen suhteellisten osuudet arvosteluiden kokonaismäärällä. Funktion LM-avulla estimoidaan aineistoista regressiomalli, jossa positiivisten arvosteluiden määrä selitetään elokuvan pituudella ja budjetilla. Uudelleen nimetään elokuvan pituutta kuvaa muuttuja length muuttujaksi duration kirjastosta blur löytyvällä funktiolla rename. Tulosten mukaan kummallakin selittävällä muuttajalla on itsenäinen positiivinen vaikutus positiivisten arvosteluiden lukumäärään. Jos vakio halutaan asettaa mallissa nollaksi, täytyy regressioyhtälöä lisätä oikealle puolelle -1. Tarkastellaan kategoristen eli diskreettiarvoisten selittäjien käyttämistä lineaarissa mallissa selittäjänä. Luodaan aineistoon uusi muuttuja genre, jolla on 4 arvoa sen pelosta, onko elokuva komedia ja onko elokuva draama, ja lasketaan suhteelliset osuudet tämän muuttujan saamista arvoista. Lisätään muuttuja genre regressiomallin selittäjäksi käyttämällä ashfactor-funktiot. Testataan F-testillä muuttujan genre tilastollista merkittävyyttä. R:ssä tätä voi testata funktion ANOVA avulla, joka vaatii argumentteikseen lineaarisen regression mallin kategorisen muuttujan kanssa sekä ilman sitä. F-testin mukaan muuttuja genren vaikutus ei ole tilastollisesti merkittävä. Tutkitaan residuaalien normaalijakautuneisuutta Sapir-Whorf-testin ja niin kutsutun QQ-kuvaajan avulla. Normaalisuusolettamuksen pätiessä datapisteiden pitäisi olla lähellä 45 asteen lineaarista suoraa. Shapiro-Wilks-testin ja QQ-kuvaajan mukaan residuaalien normaalisuusolettamus ei selvästi päde. Piirretään korrelaatiodiagrammi budjetin ja positiivisten arvioiden määrän välillä käyttämällä Qplot-funktiota. Väritetään datapisteet genren muuttujan mukaan.
Lisätään kuvaan Stat Smooth-funktion avulla regressiosuoran kuvaajat jokaista muuttujan genre-kategoriaa kohti. Tarkastellaan niin kutsutun trelliskuvaajan piirtämistä R:llä. Trelliskuvaaja jaetaan dataluokitteluasteikolliseen muuttujan suhteen luokkiin ja piirretään haluttu kuvaaja jokaista luokittelumuuttujan arvoa kohti. Trelliskuvaajan piirtäminen onnistuu R:ssä helposti Faceit Grid -funktion avulla. Piirretään kaksi trelliskuvaajaa, joissa ensimmäisessä aineisto on luokitettu komedin muuttujan mukaan ja toisessa taas sekä komedi- että draamamuuttujan mukaan.